Minä olen Juha-Pekka Pietilä, entinen ammattijääkiekkoilija, pelannut SM-tasolla. Urheiluurani loppui käytännössä rikkonaisiin viimeisiin kausiin. Olin useaan kertaan loukkaantuneena ja kuntoutuksia takana useita. Piti tehdä vähän päätöksiä, että mitä siltä loppuelämältä haluaa. Laitettiin hokkarit naulaan ja ruvettiin opiskelemaan oikein todenteolla. Mä oon kyllä kokenut aina opiskelun hyvin tärkeäksi. Lukion kävin tosissaan Hollolan lukiossa ja oli niin sanottu normaali lukio. Ja sen sovittaminen jääkiekon yhteyteen niin onnistui ihan mainiosti ja kävin 3 vuodessa lukio ja valmistuin ylioppilaaksi. Ja sitten uran aikana suoritin tosissaan sen myynnin ammattitutkinnon jo aikaisemmassa vaiheessa ja sitten tuossa viimeisinä vuosina niin koin tärkeänä valmistautua tulevaan ja aloittelin tosissaan jääkiekkoille suunnatut avoimet ammattikorkeakouluopinnot tuolla Haaga-Heliassa. Sitten kun alkoi näyttää siltä viimeisen kuntoutuksen jälkeen, että jääkiekkoura mahdollisesti alkaa vetämään viimeisiä, sitten aloitin oikein kunnolla opiskelemaan. Ja sitten siirryin tammikuussa 2019 Lahden ammattikorkeakouluun. Ja jo silloin lätkän aikana niin onnistui ihan hyvin se yhteensovittaminen ammattikorkeakouluopinnoilla ja lätkällä. Ja sitten tietysti lätkän loppumisen jälkeen vapautui aikaa huomattavasti enemmän vielä opiskeluun. Että sain sitten tosi ripeeseen tahtiin ne opinnot suoritettua. Kaupallinen ala on kiinnostanut mua aina. Ja liiketalouden tradenomi mahdollistaa niin monenlaiset erilaiset työtehtävät. Ja nykyään kun katsoo noita työnantajan vaatimuksia työntekijälle, niin sieltähän korostuu aina tiimipelaaja, joukkuepelaaja, itsenäiseen työskentelyyn kykenevä. Niin mikä se on parempi lähtökohta kuin urheilijan polku tällaisiin vaatimuksiin? En mä osannut kuvitella, että 25-vuotiaana pelaisin viimeiset ammattilaispelit jääkiekkoilijana. Oishan siinä mulla ollut vielä 10 peliuraa jäljellä, jos kaikki olisi mennyt putkeen. Onneksi se opiskelu kulki siinä rinnalla koko ammattilaisuran aikana. Ja nyt on työelämässä, harrastan edelleen paljon urheilua vapaa-ajalla ja vietän perheen kanssa aikaa. Kokemuksen myötä voin sanoa, että on tää niin sanottu normaali elämä myös aika mukavaa.